yhtään kokkoa. Miksi toi? Kyllä siellä näkyy Markku. Näkyy. Tämä vähän säikytteli kyllä tämä pelo. Jumalan armoa ja rauhaa meille kaikille tasapuolisesti. Huomasit, että nyt minä olen sulkenut itteni ulkopuolelle. Yes. Yhdestä kirjasta luin semmoisen ajatuksen, semmoinen jotenkin näin, että lopultakin minä ymmärsin ja opin asian, että minä tulee myös rakastaa itseäni. Yes. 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 Että olin aina oppinut unohtamaan itseni, asettamaan itseni niin kuin kaikkien niin kuin viimeiseksi ulkopuolelle ja omat tarpeeni ja toisten tarpeet oli aina etusia. Niin nyt minä sitten uskallisin sanoa, että myöskin minulta kehitystä tapahtuu. On pikkuhiljaa. Mutta pitemmittä jaaristelutta tervetuloa tähän iltahetkeen. Jeesus on jo täällä, Pyhä Henki on jo täällä, meidän ei tarvitse pyytää heitä. Ja se tuntuisi aika hölmöltä, jos minä sanoin, Jorma, tuu sinä kokoukseen, tuu Jorma kokoukseen, Mika, tuu kokoukseen nyt, äkkiä tuu kokoukseen ja virvoita meitä läsnäolollasi. Eila, tuu nyt kokoukseen ja saarna meille, se istuu kuin patriarkka tuossa penkissä. Suomalainen kristillisyys tekee näin. Pyhä Henki, tule nyt tähän tilaisuuteen, kun Jeesuksen nimessä aloitetta, niin hän on nyt. Huomaatko sinä, miten me ollaan niin kuin yksinkertaisesti ajattelevia välillä? Jorma, tuu tähän kokoukseen. Please, tule nyt tähän kokoukseen. Ja istuu tuossa. Ja Jorma istuu tuossa. Vähän. Mennäänkö vähän niin kuin yli hiilisen ja ajatusmalliin? Näemme rukkoillaan. Niin. Ja Jeesus on jo tähän. Jeesus, tule tähän kokoukseen. Ja minä tahdon Jeesus enempi sinua. Ja kun hän tulee meihin asumaan, niin tuloako se vain semmoinen yksi solu? Ei, kun me saamme koko persoonan. Minun mielestä näin. Kun minä tulin tähän kokoukseen, niin näettekö tämän pelkästään puhuvan päin? Todennäköisesti, koska mä kaiken muutakana piilossa. Mut mä tulin ihan kävelen ja käet mulla on ja pää mulla on ja jotakin siinä välillekin tää pää muuten puhtaas varpaisiin. Kun Jeesus tulee sinuun, hän tulee kokonaan. Eikä vain palasena. Minä tahdon Jeesus enempi sinua. Miten sitä enempi voi saada, jos saa jo koko persoon? Näin. Mutta hänen voimavaikutuksessa voisi minussa olla niin. Ensinnäkin lähtökohta, että minä unhoitan sen, mikä on takanapäin. Ja kurotun sitten siihen, mikä on eessäpäin. Elikkä kun mä huomaan, että mun vaellukseni ei mä ihan niin kuin putke. Niin, sitten mä vähän niin kuin alan huokkailla, että herra, nyt ei kyllä mä niin kuin sinun tahtosi tämä on ja mulla ei ole ihan hyvä ollakaan, että ohjaa myös oikealle tielle nimesi kunnia niin kuin psalmissa 23. Ja kuinka ollakaan, että Jumala alkaa sitten ohjailemaan meitä oikealle tielle, jos me näin sallii. Mutta mä oon huomannut, että tämä on älyttömän ihana tie ja mahdottoman hyvä palautteen saisi joltakin taas kun tuonne Lappiin päin. Mä en tiedä, kiitos sulle, jos nyt kuuntelet, että täällä jälleen kokoonnutta. Ja siunnaukset sulle sinne, joka annut sen hyvän palautteen puhelimessa. No joo, ei sitä sen enempää, mutta Jeesus sanoi, että näin tulee tapahtumaan. Ja kirkkauden Jumala henki lepää meidän yllämme, kun me saadaan näitä hyviä palautteita. Eikö niin? Ja mä oon kyllä toivonutkin ja ihmetellyt, että missä se saatana tämmöisen päivä unilla, kun ei ollenkaan minkäännäköistä positiivista palautetta pitkään aikaa tuli. Ja nyt sitä kyllä sitten tulee. Ja niin, vaikka on Raamattu sanoo, että teidän keskuudestanne lähtee näitä tämmöisiä, jotka väärää puhetta puhuvat. Ja sekin on täältä meidän keskuudestanne mennyt sitten maailman ääriin ja sieltä sitten tuli semmoinen positiivinen palaute. Ai että mä olin onnellinen, kun me yhdessä kuulimme tästä autossa.
Yhdessä kuunnettiin sitä sitten autossa ja mietittiin, että mitä ihmisen päässä liikkuu noiden kysymysten kanssa. Ja puheen kanssa. Minä nimittäin en uskalla Herran voideltua vastaannosta sormaa. Enkä kantapäätä miettiä. Enkä parjaamaa sanaa, enkä herjaamaa lausetta. Koska Jumala on Jumala ylhäällä taivaassa ja alhaalla myöskin maalla. Ja silloin kun hän on ottanut meidän turvansa, niin kuin kerroin tuolla Iisalannessa, kun Kiuru meillä opetin, kun tuli ajatus, että sanoin, että minä olin kätkenyt sinut käteni varjoon. Ja Jumalan kämmenellä, ajattelepa mikä olotila, että jos sulla joku on tuossa, vaikka pikkulinnun saat siipirikoja vaan tuolla kenellä, niin mä kerran otin, niin voi että se tyytyväisenä paino päänsä ja tiedätkö mitä se ekana teki? Kakkasin mun kämmenellä. Mutta siinä vähän kakkaa, että se lähtee pesemällä pois. Mutta siinä se köpötti aikansa ja minä sitten virottelin ja herätteli henkiä ja lopulta sitten meni ja nostin sen oksalle. Ja siinä se kahteli tovi aikaa, kunnes sitten mä huomasin, että ei se pelännyt minkään. Se saa olla kädenvarjossa. Ja siinä se sitten pikkulintu aikansa, kun oli ollut siinä kädenvarjossa, niin lopulta se sitten lähti ihan mun vierestä omilla siivillään lentämään vapaana taivaan kekkaan. Valtava juttu. Niin se muuten on sulle ja mullakin, että kun me saadaan olla siinä kädenvarjossa ja Jumalan huomassa, niin me uskalletaan levittää siivet ja nousta lentoon. Jumalan pilviin ja tuuliin nousta ja luottaa siihen, että hän on tullut pitämään meistä huolta. Ja hän on tullut johdattamaan meitä koko totuutta. Ja jos joku kysyy, että mikä se totuus, totuus löytyy Raamatusta, eikä mistään muusta. Pyhä Henki johtaa meitä koko totuuteen, Raamatun sanaan. Mutta myöskin hän kirkastaa meille Jeesuksen Kristuksen, ristiinnaulitun Herramme, ylösnousseen vapahtuneemme, joka on tälle maailmalle hullutus. Ja tämä hullujen hulluakin saarna, hullumpi saarna, vaikuttaa ihmisessä niin, että syntyy usko Jeesukseen. Syntyy uudesti ylhäältä, saa uuden sydämen, uuden elämän. Ja joillekin vielä käypi niin, että joku emännä niin kuin entinen on mennyt rikki. Tämä maailma merski. Kaikki ei ole mustavalkkeata tässä syntiin langennessa maailmassa. Ei ihan. Armahettaan itseämme toisiamme, koska Jumalakin armahtaa meitä, kun me ehjällä sydän, kellä ehjä sydän. Kyllä ainakaan minun sydän ei ole kovin ehjän kuorinen. Vieläkin säräysäveille soipi. Tiedätkö mut, että yksi ihminen oli tämmöisen viisauden kerran löysänyt, että jos meillä on 1000 särkynyttä, siis säröistä saviastiaa. 1000 säröistä saviastiaa ja siihen tuu vain yksi ainut ehjä. Ja niitä ruvetaan soittamaan, että ehjä sointi rikkoo kaikki saviastiaa. Mutta niitä rikkonaisia saviastioita saapi kopistella kylykkeen, ne soivat kaikki samalla tavalla, niin yksikään ei särky. Mutta se yhden ehjän sointi särkee kaikki ne 1000 astiaa pieniksi palasiksi. Siksi on hyvä, että meidän seurakunnassa on se särkyneen saviastian sointi, joka särkyneenä uskaltaa mennä Jeesuksen jalkan juuren Marian tavoin ja kuunnella sitä ihanaa ilosanomaa, mikä valluu vapahtajan huulilta. Ja kerta kaikkiaan minutkin on otettu armoilu, lainatakseni hiljaa. Eikö valtava juttu? Niin levähettään hetki ja kuunnellaan, että mitä ihmettä tapahtuu ja levitetään siivet kuin kotka, että me mennään, että pikkusen sulat ulmuu vaan tuulessa, niin kuin tuonne Hyrynsalmelle. Puolangalle kerran olin menossa ja Hyrynsalmen tieristeeksi, mä katsoin, että mikä kumma siinä lentää. Aika likellä oli auttoa ja sitten mä katsoin, että pikkusen sulan päät silloin tällöin tärähtelee ja valtava ison näköinen kotka. No ison näköinenhän se on, kun se lentää tuossa 20 metrin päässä. Ja pikkusen tärähteli ne siiven päät, kun se meni ja kaarteli sinne kauniisti puijan lommasta ja lopulta hävisi. Mutta noin se pitää ollakin, eikä räpistellä kuin polipria, että hirveästi siive iskuja siinä on hyvä kuin ilmassa pysyy. Kohottavat siivensä kuin kotkat. Eikö näin sanoa? Ja niinpä on, että aloitetaan tuolla ihanalla vanhalla laululla, vapaana ja huolella.
Niin, ja muuten tänä iltana täällä on hääjuhla sitten, jos ehkä ei. Vieläkin väärä ryhmi oli. Tästä on se mukavasti vaan. Kiitoksia, rakas Jeesus, sinulle. On siellä pyyntöjäkin. Pyyntöjä. Meillä on paljon pyyntöjä. Rakas Jeesus, sinä kysyt meiltä, että mitä tahdot, että minä sinulle tekisin. Nyt sinulla on mahdollisuus vastata. Ja rakas Jeesus, kiitos, että sinä kuuntelet meitä ihan tosissaan. Tämä ei ole vitsi, vaan se on totta. Rakas Jeesus, kiitos, että on saatu tulla tähän sinun kylien kasvoisi eteen. Kokoontuu kiittämään sinua, että olet pitänyt meistä huomioon.
Oot hoitanut meitä kotona ja työpaikalla ja liikenteessä oot pitänyt meistä huolta. Oot antanut viisautta meille. Laittoon liikkupäälle, kun käännetään vasemmalle. Ja jos mennään oikealle, niin näytetään myrkkiä, että mennään oikealle. Rakas Jeesus, sinä oot antanut meille ymmärryksen. Sinä pidät meistä huolta. Kiitos, että sinä pidät meistä huolta. Ilman sinun ei tultaisi toimeen. Rakas elävä Jeesus, kiitos, että sinä olet tänne kiitollinen. Niin suuresti, niin paljosta. Rakas Jeesus, sinä sovitit minulle syntini sekä ristille. Niin kuin näiden kaikkien toisten. Vahvista tätä lahpaa uskoa entisestään. Että me voidaan rohkeasti sanoa naapurillekin, että mitä sinulle kuuluu. Tunnetko Jeesus? Rakas Jeesus, anna meille viisautta kohtella meidän naapurit. Sinulla on sitä viisautta. Kiitos, rakas Jeesus, että sinä et soimaa, mutta sinä et soimaa meitä. Sinä rakastat meitä. Annat meille sitä viisautta. Tämä on tosi, tosi kiitollinen. Rakas Jeesus, niin on nämä kaikki toisetkin näkkeenä niin kasvoista, että nämä onkin itollisesti. Sinulle ylistys ja kunnia. Halleluja. Amen. Sorry, but I don't want to be your guest.
Jorma näytti nöyrältä vähän. No niin, tervetuloa tänne eilen ja minun kiitoskokoukseen. 54 vuoden kiitosaiheet on tässä. Mennään nyt vuoteen 69 viimeiseen päivään Lahdessa kello 21.30. Silloin Jorma eilen ensi kerran näki ensi kerran. On siitä kulunut aikaa jonkun verran. Alttarilla 11.7.7. astuivat yhdessä. Tapahtui tämä kirkossa Lahdessa. Jorman suusta sanaa tahdon tuli myös Eilolta ja sydämet yhteen suli. Seurakuntatalolla kakut ja kahvit ystäville annoin. Illalla Eilan yksiöön kynnyksen yli kannoin. Aamulla Taivalkoskelle häämatka alkoi meille, en tiedä milloin teille. Ja sitten Raamatusta Eilalle pieni pätkä. Kelpo vaimon, kuka löytää, sellaisen arvon helmiä paljon kalliimpi. Hänen miehensä sydän hänen luottaa. Mä vähän oikaisen tätä, en voi ihan kaikkia jakeita tästä luvusta 31. Hän tekee miehellensä hyvää, ei pahaa, kaikkina elinpäivinänsä. Hän avaa kätensä kurjalle, ojentaa köyhälle molemmat kätensä. Suunsa hän avaa viisauden sanoin, hänen kielellään lempeä opetus. Tästä opetusta yksi esimerkki. Tässä viime talvena Eila oli sängyllä pitkällä ja otin Raamatun ja menin Eilan viereen ja luvin täältä. Menin laiska muurahaisen luo ja opi. Mitä hidas hämäläinen vaimo sanoi siihen sekunnin päästä. Kävin juuri ulkona ja pesän päällä oli metsilunta ja ne nukkui siellä pesässä ja minä jatkan nukkumista. Paljon on naisia, toimeläisiä menoissaan, mutta yli niiden kaikkien kohoat sinä. Pettävä on sulous, kauneus, katoavainen, yhdistetty se vaimo, joka Herraa pelkää. Suokaa hänen nauttia kättensä hedelmiä. Ja nyt Mika tulee rukoilemaan tässä välillä. Miko. En muista mistä se Mika tulee, mutta ovesta se äimii tänne tuli. Rauhaa kaikille. Tampereelta tullutiin ja kesälomareissua täällä Kainuussa. Rukoillaan tässä, että kiitos Herra siitä, että ollaan saatu näin rauhanajassa tässä Suomen maassa. Ja kiitos siitä, että tuo koskettanut tuo Ukrainan tilannekin nyt on ollut sydämellä se. Että kiitos, että jos saataisiin Suomessakin vielä elää sitä samalla, että siunaa Herra Suomen maan. Herra kohtaa sinä meitä. Et mulla on muuta, että siunaa laulut ja Herra puheet ja kaikki täällä. Ja kiitos Eilalle ja Jormalle hyvää hääpäivän juhlaa. Mulla on semmonen... Ei ihan pikkunen. No ei haittaa. Niin, no, mutta minä olen sitä... Mun pikkunen, ei ihan pikkunenkaan ajatus. Ajatellaan, että onnellisuuden salaisuus on jossakin tietyssä asiassa. Rahassa, omaisuudessa, harrastuksissa tai jossakin muussa. Mutta kyllä minä, että ihminen on onnellinen vasta sitten, kun Jeesus on hänet löytänyt. Amen. Ja sitten kun Jeesus on kolkuttanut ovelle ja ihminen on sanonut, että tervetuloa, niin kuin se tamperelainen tyttö sanoi, että tuu mun kanssa jätskille, kun ei muuten osannut pyytää, että hän haluaa uskoa. Niin se on onni sen jälkeen ihan taattua, jos ihminen pystyy siihen. Mutta nyt
erityisesti kun Johanna ja Eila on taas seuraavalle vuodelle lähdössä, saapi nähdä miten käypi. Muistan silloin 4 vuotta sitten, he halusivat tavallaan semmoisen 50-vuotis sitoutumisen ja niin me soitettiin heille sitten tuossa häämarssia ja sitten minä sain arvon ja kunnia toimia siunaamassa ja sitten vähän, pitäisikö sanoa, että auringonlaskun uuteen onnea. Ja taivaan isä on näkyy pitänyt huolta, että me vähän epukepöttään vierekkäin. Samoista välittämättä he vähän köpöttelee vierekkäin. Kaikilla ei ole näin siunattaa niitä, joilla on epäonnistunut parisuhde, koska sekään ei ole itsestäänselvyys. Eikä meillä ole lupaa tuomita heitä. Joillakin on lupaa tuomita, mutta muistetaan, että tuomari ei ole koskaan perimässä Jumalan valtakuntaa. Hän on juomarin, huorintekijä, varastaja, tappaja, murhamiehen kanssa samalla viivalla, elleiden parannusta. Jeesus sanoo, että samoin te kaikki hukutte, ellette tee parannusta. Ja tuomari on nykypäivänä semmoinen, että seurakuntaa otetaan puhumaan, mutta juomarille sanoo, että pysy pihalla. Koska tuomari on langennut ylöspäin ja saattaa olla hyvinkin korkealla saavan kanssa pilvereunalla istuja ja sieltä tuomitaan näkyviin sitten ihmisiä. Meillä ei ole tuomiovaltaa kenelleen. Jeesus ei osoittaa. Mutta Eila ja Jorma, minä ajattelin tätä iltaa, niin minä tein monta juttua, mutta se on se vaimon valmistus näkyy semmoinen aika jännä asia. Ja niinpä maailma ensimmäinen rakkauslaulu, minä luen sen ensinnäkin ja sitten tämmöistä yhdestä kirjasta muutamia pätkiä teille. Se löytyy ensimmäinen maailma ensimmäinen rakkauslaulu, ensimmäinen Mooseksen kirja, 2. luku, 23 jakkeesta. Ja Jorma sanoi, tämä on nyt luu minun luustani, liha minun lihastani, häntä kutsuttakoon miehettäreksi, sillä hän on miehestä otettu. Sen tähden tämä on sitten erittäin tärkeä nykypäivänä, missä ei tätä tapahdu, niin tehdään katastrofia. Sen tähden mies luopukoon isästänsä ja äidistänsä. Liittyköön vaimoonsa ja ne tulevat yhdeksi lihaksi. Eli pitää lähteä sieltä kottoa ja sanoa, että kuule heippa mutsi ja pappa, että mä menen nyt ja vähän ajanpäistä tulla rettuuttaa morsien kainalossa kotiin, eikö teillekin niin jää? Ja sitten sanoo, että no niin nyt minne isä ja äiti teidän rahoja enkä taloja tarvitse, että meillä on jo oma, tullut kanssa kahtomaan. Joku mörskä tai pöksä jossakin kylälajilla. Näinhän se yleensä on tai sitten vuokrakäyttää. Mutta tärkeää on, että kun mies löytää, niin ymmärtää sen, että hän on otettu olemaan mun rinnalla. Miehetär. Nykypäivänä nainen. Tai sitten ei saisi sanoa näyttämistä. Ja sitten sen jälkeen, kun pappi on sanonut aamen, niin pitäisi semmoinen asia muistaa, että kun on luvattu papille, minä rakastan myötä ja vastamäessä, luuta ja vastakäessä, niin minä kans vien kyllä puheeni. Ei sitä nyt kehtä kirkkaan silmin papille, vaan lähellä enää. Mutta joskus se vain käy niin, että mennöi myttyrään ja sitten kaikki särkky. Ja sitten tulee tuomari joku, joka sanoo, että ei noin saa tehdä, että nyt et ole edes vaikea uskoa. Uskotko, että syntin lankemuksessa särkyy jo valmiiksi kaikki? Myös missä Aaron ja Eevan suhteen. Vaimo, jonka minulle pannut. Ensimmäinen syytös lausui. Jumala, sinä annoit minulle vaimon, tuon vaimon, joka särki tämän paratiisin kukkaan. Mutta siihen tulee sitten agape rakkaus, jumalallinen rakkaus. Se rakkaus, mikä rakastaa, vaikkei olisi mitään rakastamisen arvosta. Siis rakastaa sitä puolisoa, eikä niin kuin tässä kirjassa kerrota. Tohtori, mitä neuvoisit tekemään, kun tunteet avioliitossa eivät ole todellisia? Vaimo, joka esitti tuon kysymyksen, oli täydellisestä syystä halukas kuulemaan vastauksen. 30-vuotiaana Barbara on kaunis kuin valokuvamalli. Hän viettää päivänsä kotona 2 pienen lapsen kanssa sillä aikaa, kun hänen miehensä korkean tason johtaja reissaa mannelta ristiin rastin liikeasioissa sekä huin vuoksi usein rakastajalta seuraamaan. Miltä tuntuu? Onko mies rakastanut ihan vaikeasti vaihdellaan? Ei.
Tämä jatkaa tämä kirjoittaja. Ajattelen monia muitakin, jotka ovat sitoutuneet elämän emotionaalisesti näivettyneessä avioliitossa, josta edellä kuvailut ihmeelliset rakkauden tunteet puuttuvat. Tuollaisen avioliittoon ei juuri sisälly ystävyyttä, ei kiintymystä, ei yhteenkuuluvaisuuden tunnetta, eikä fyysistä ja romanttista rakkautta, ei juuri nyt. Hän sitten kertoo, mieleeni tulee eräs Erik, jonka vaimo on sotkeutunut uuden työpaikan hienoihin ympyröihin niin tyystin, että hänelle ei mielestään enää riitä se, mitä Erik voi hänelle tarjota, ja hän vaatii avioeroa. Sama voipi olla, että karaokea laulua lutkutetaan pahakassa ja ihastuttaa sitten toiseen miehen siellä ja heityttää tosi hyvää mies ulos. No. Sitten Franin aviomies lahjoittaa kaiken kiintymyksensä ja huomionsa hevosilleen. Hän käskee vaimonsa etsiä itselleen jonkin harrastuksen. Ja seuraava. Quentinin vaimossa on tapahtunut äkillinen persoonallisuuden muutos ja erään välikohtauksen jälkeen, joka johti hänen pidättämiseensä. Hän kieltäytyy palaamasta kotiin. Iriksen on aivan yksin otettava vastuu lasten kasvatuksesta, taloudenpidosta, raha-asioista saamatta mieheltään etevältä, mutta itsekeskeisiltä tiedemieheltä samaakaan tunnustukseksi ja rohkaisuksi, ei edes erillään taipumusta. Jonin vaimo torjuu hänet kylmästi ystävänä ja rakastajana. Huomatko, kaikki on semmoista, että joku muu kiinnostaa enemmän kuin se ihminen. Onko sinun mielestä tämä jumalallista rakkautta? Kun Jeesus rakasti sinua ja minua ristin puulla. Mihin hän oli kiinnittänyt katseensa? Sinua. Minua. Minä rakastan tuota, että unohtan kärsimyksen. No niin, jatketaan. Unamies on viettänyt suurimman osan vapaa-aikaansa kotona viinatokkurassa. Mikä on ratkaisu näille ja muille ihmisille, joilla ei ole mitään aihetta tuntea rakkautta puolison kohtaan? Jumala on antanut ratkaisun. Rakkauden, jota eivät ohjaa, eivätkä ruoki tuntea, vaan tahto. Omasta voimallisesta olemuksesta Jumala lahjoittaa tuota rakkautta. Sitä ei siis meissä ole. Tuota rakkautta varten voimavarat, ja ne voi saada käyttöön jokainen, joka on yhteydessä häneen uskon kautta Jeesuksen Kristuksen. Jumala on rakkaus. Ja Jumalan rakkaus on vuorotettu meitä sydämiin Pyhän Hengen kautta, joka on meille annettu. Ja meidän tehtävämme on käyttää sitä. Eikö niin? Sanoo roomalaiskirja. Juuri tuo on sitä agape rakkautta, josta Uudessa testamentissa kerrotaan. Ehdotonta, muuttumatonta, kestävää, mittaamattoman, runsasta ja aivan ihmeellisen hyvää. Mikään miehen ja vaimon rakkauselämää käsittelevä kirja ei voi olla kattava, ellei siinä puhuta agapesta. Parhassakin avioliitossa kummassakin puolisossa ilmenee epärakastettavia piirteitä. Etähän huomenna. Ja jokaisessa avioliitossa tulee ennemmin tai myöhemmin tilanne, jossa tarvitaan ehdotonta agape-rakkautta. Agape-rakkaus on lääke kaikkiin avioliiton hankaumiin. Se on rakkautta, joka pystyy pitämään pintansa hylkäämisenkin jälkeen. Se jaksaa uskoa vielä silloinkin, kun ei saa vähäkään vastarakkautta. Se kykenee ylittämään sellaisia muureja, joiden edessä inhimillinen rakkaus kiettyisi. Töykeä käytös ei saa sitä koskaan kääntymään tieltä, ja se antaa iloiten itsensä maksua pyytämättä, vaikka toinen ei sitä ansaitsekaan. Se parantaa ja siunaa käytännöllisellä tasolla, sillä se on ainoa todellisuuden tajuisesti sidoksissa normaalin elämään ja sen yksityiskohtiin, miehen ja vaimon välisen suhteeseen, joka muuten lepäisi aivastelevien tunteiden ja inhimillisten haihattelujen varassa. Agape tuo vakautta, kestävyyttä, joka on lähtöisin ikuisesta. Agape on Jumalan parannusmenetelmä erehtyväisten ihmisten solmimien liittoihin. Kaksi Uuden testamentin jaetta satojen joukossa riittää kuvaamaan agape-rakkauden olemuksen. Sillä niin on Jumala rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei pirjokaan, jos hänen uskoa hukkuisi, vaan hänellä on ihan kaikki mielellä. Mutta Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Jeesus, kun me olimme syntisiä, hän kuoli meidän puolestamme. Voimme todeta agape-rakkaudesta seuraava. Agape-rakkaus edellyttää toimintaa, ei pelkkää suopeata asennetta.
Agapen rakkaus edellyttää osallistumista, eikä saa olla niin helppoa irtisanoutumista toisen tarpeista. Agapen rakkaus edellyttää, että rakastetaan pyyteettömästi niitä, jotka ovat tylynä, eivätkä ansaitse rakkautta, eivätkä anna vastarakkautta. Agapen rakkaus edellyttää jatkuvasti omistautumista rakastetulle. Agapen rakkaus edellyttää rakentavaa harkittua antamista, joka ei perustu sokeaan tunteellisuuteen vaan tietoon. Tieto on siitä, mikä on parhaaksi, ei minulle, vaan rakastetulle. Eikö ole paljon semmoista tekstiä, että nykymaailma putoaa kärrytään? Agapen rakkaus edellyttää, että käyttäytymisellä osoitetaan jatkuvasti huolehtimista rakastetun mahdollisimman hyvästä olosta. Agapen rakkaus on suuremmoisin ja paras keino siunata puolisoa ja avioliittoa. Sitten haluaisin erään sairaskertomuksen avulla kertoa kauneimmasta agapen rakkauden ilmenemismuodosta, jonka olen koskaan itse nähnyt. Tuossa tapauksessa mies rakasti vaimoaan hellesti ja lujasti kokonaista 15 vuotta saamatta vaimolta vastarakkautta. Vastareaktiota ei voinut odottaa, koska vaimo sairasti kroonista vammaa aivoverisuonten kalkkeutumaa. Moni nykypäivänä sanoi, että heippa, mä tämän laitokseen ja näin pois. Tuon taudin ilmetessä tuo nainen oli sievä, vilkas, 60-vuotias, näytti ainakin 50 vuotta nuoremmalta. Alkuun hän kärsi ajoittaista sekavuuden hetkiä. Hän saattoi esimerkiksi ajaa Little Rockiin ja huomata sitten olevansa tienristeyksessä tietämättä, missä oli ja miksi, miten sieltä pääsi kotiin. Hän oli entinen opettaja ja hänestä oli jo vuosia ollut mukavaa ajella omalla autolla, mutta lopulta aviomiehen oli otettava häneltä pois auton avaimet oman turvallisuutensa vuoksi. Sitten sairaus eteni. Vaimo menetti vähitellen kaikki henkiset kykynsä eikä edes tuntenut miestään. Tämä huolehti hänestä itse ensimmäiset 5 vuotta kotona. Tuona aikana mies vei hänet usein vierailulle. Vaimo näytti hyvin suloiselta, vaikka hänellä ei ollut mitään käsitystä olinpaikastaan. Mies esitteli hänet kaikille vaimonaan ylpeänä, vaikka vaimon huomautukset eivät usein lainkaan liittyneet keskustelun aiheeseen. Mies ei koskaan pyydellyt anteeksi vaimonsa puolesta, eikä koskaan osoittanut, että tämä olisi sanonut jotakin kummallista. Aviomies kohteli vaimoaan aina äärettömän huomaavaisesti. Hän kietoi tämän rakkautensa ja kuunteli tarkasti, sanoiko vaimo mitä tahansa. Sitten tuli aika, jolloin vaimo oli lääkärien määräyksestä mentävä sairaskotiin saamaan tehokasta hoitoa. Hän eli siellä 10 vuotta, osan aikaa vuoteeseen sidottuna reuman takia. Ja mies oli päivittäinen luona niin pitkään kuin vaimo pystyi istumaan, mies vei hänet joka päivä, joka iltapäivä ajelulle. Heidän maatilalleen, kaupungille tai sukulaisia tapaamaan, eikä hän milloinkaan antanut itsensä hämääntyä siitä, että vaimo oli niin kaukana tavoittelemattomissa. Miltä tuntuu? Hän ei ikinä sanonut pahaa sanaa vaimostaan, hän ei kitsastellut maksaa suurta rahamäärää, joka kului vaimon palkinnolla vuosina, ei edes vihjannut siinä olevan mitään vaikeutta. Hän ei todellakaan valittanut mistään vaimonsa hoitoon liittyvästä asiasta. Tämän pitkän sairauden aikana hän järjesti aina kaiken vaimonsa parhaaksi, antoi hänelle vain parasta. Tuo mies oli uskollinen, aina vilpitön vaimolleen, vaikka hänen rakkaudensa ei saanut vastakaikua 15 vuoteen. Sellainen on agapen rakkautta, ei enää teoriassa, vaan käytännössä. Minkä takia kirjoittaja tuntee tämän näin? Tunnen tuon tapauksen läheisesti, sillä nuo ihmiset olivat omat vanhempani. Esimerkillään isäni opetti minulle agape rakkaudesta jotakin sellaista, jota en milloinkaan tule unohtamaan. Muista, että agape antaa rakkaalle aina kaiken parasta. Aviopuolisesi ei tarvitse muuta kuin yhtä asiaa ylitse muiden, ehdotonta rakkautta. Kristilliset terapeutit ovat lähes uskomattomasta agapen tarpeesta. Kristilliset terapeutit puhuvat lähes uskomattomasta agape-tarpeesta. Psykiatri Ross osoittaa, että mikään ei voi korvata sitä vertaansa vailla olevaa tunnetasoa, jonka ihminen saavuttaa tuntiessaan olevansa rakastettu ja hyväksytty täydellisesti ehdoitta ja niin edelleen. Miltä tuntuu tämmöinen? Oletko saanut osaksesi, tai oletko edes ajatellut
että näin voisi toimia se, mitä Jumala antaa meille. Mikä ei ole tunteissa kiinni, mikä ei ole tahto elämässä kiinni, vaan mikä on tavallaan siinä, että Jumala antoi kyvyn toimia toisella tavalla kuin meidän sydämemme, meidän mielemme, meidän ajatuksemme tekisi. Ilman kuin Jeesus sanoi, että minä tunnen, ettei teillä ole Jumalan rakkautta itsessään. Päivän Isä, me kiitämme siitä, että annat meidän kokea tuota agape rakkautta ja annat meille sitä runsain määrin, että me pyyteettömästi voisimme myöskin toinen toistamme rakastaa. Kiitos siitä, että agape sitoo yhteen Filia ja Eeroksen ja antaa niille uuden tarkoituksen myöskin parisuhteissa ja niissä elämässä, jota me elämme nyt tällä hetkellä. Kiitos Jeesus, että sinä rakastit meitä ihan kaikkisella rakkautta. Vedit puolesi armosta ja annoit meidän uuden elämän. Annoit henkisi meidän puolestamme, vaikka me olisimme ansainneet sen kuoleman. Kiitos Jeesus, että lähestyt tänä iltana niitä, jotka eivät vielä sinua tunne. Vaikutat niin, että tänä iltana jonkun nimi kirjoitetaan. Teurastat on kaitsan elämän kirjaa. Kiitos, että olette kanssamme tässä hetkessä ja tulevassa. Eräs keskustelu oli mielenkiintoinen tuon matkalla. Piti kirjoittaa semmoisen, tehän olette käynyt aina eri paikoissa, mihin piti kirjoittaa nimi sitten, että on täällä käyty. Ja silloin oli sillä esittelijällä mieletön halu, että meidän täytyy kirjoittaa nimet siihen kirjaan. Mä kysyin tuolta naiselta, että kuule, tiedätkö mulle, missä elämän kirja on? Joo, en kyllä nyt äkkiä tiedä. Minä sitten sanoin, että semmoinen teurastetun karitsan elämänkirja. Ai niin, voisikohan se ehkä olla Raamattu. Sitä ennen se heilui veiden kanssa sinne ja yritti omasta niitä kirjoittamaan. Muistakaa nyt kirjoittaa nimet sinne kirjaan. No me kirjoitettiin nimet kirjaan ja minä sitten, että kuule, uskomalla häneen, uskot sen Jeesukseen. Kun sinä uskot Jeesukseen, niin sinun nimi kirjoitetaan teurastetun karitsan elämänkirja. Hän oli jo kaukana. Minä sitten sanon, että kun olet tietysti, miten se tulee sinne. Usko Herran Jeesukseen, niin sinä pelastat ja sinun perhekuntasi. Minä olin jo suvi seuralla. Pelastiko se? Markkua tuossa kuuntelin ja kirjoitin tähän runoon siitä. Puhui Markku rakkaudesta hyvin. Oli sanoissa tunne syvin. Jeesus sua rakastaa, Raamattu sen todistaa. Sanoi toinen toiselle pahasti, kuuli toiselta sanan, hyvästi. Kun riitä puhdistaa ilmapiirin, ei se tyhjentää koko torpan. Annatko anteeksi? Annan, mutta en unohda. Eilä mä sua rakastan. Kalat sulle pyydän ja pakastan. Yhden laulun jälkeen eivät teille, saarnaa teille niin usein eksyneitä. Sitten me lauletaan ja kerättää rahaa pois. Henki jää. Sinojen alas ja muu.
Kuulit arvinasi suojella, mutta kuitenkaan et muuta voi kuin raapaista pintaa. Anna kaikki tai ei mitään, se on hintana elämän. Anna peli koko pieni sydän, saat itse paljon enemmän. Kömpi. Se on pikkuinen tyttö. Ja mä en näe nyt kun teksti. Siirrä hieman. Tästä on varmaan 10 vuotta aikaa. Sivuista. Niin se sanoi näin, että oli puhe vanhasta. Se ei osannut sanoa vanha, sen on vahna. Jorma on vahna ja Eila on tosi, tosi, tosi vahna. Niin mä voin ihan sanoa puolesta mummokömpiitä. Kun lapsen mielestäkin oli tosi, tosi, tosi vahna. Ei se mitään. En minä siitä loukkaantunut, kun mä tiedän, että mä oon tosi tosi vahna. Ja sanotaan näin, mulla on kohta harmaa tukka ja sanotaan, että harmaa väestä pitää kunnioittaa. Sen takia mä en varjaa tukkaanikaan, että mua pitää kunnioittaa. Sana sanoo. Mulle tuli semmonen ajatus, että mistä mä jotain puhuisin ja sanoisin. Tuli semmoinen sana kuin ilo. Iloitkaa aina Herrassa. Filippiläiskirjassa kerrotaan, että iloitkaa aina Herrassa. Että pystymmekö me aina iloitsemaan Herrassa? Onko meillä
elämässämme sellaisia vaiheita, että me emme oikein pysty iloitsemaan. Kuitenkin kehotetaan, että iloitkaa aina Herrassa. On minunkin elämässä ollut niitä vaikeita vaiheita ja ei se oikein mukavalta tunnu. Sanottiin, että iloitse, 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 ylistä, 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 iloitse, iloitse, ylistä, ylistä. Mutta kun ei ylistyttänyt eikä yhtään naurattanut eikä ollut iloa. Tässä sanotaankin Herrassa. Vaan Jumala voi tulla meidän sydämeemme, niin kuin sanotaan, että kun Jeesus tulee meidän sydämeemme, hän rupeaa muokkaamaan meitä. Ja hän muokkaa meitä monta kertaa näiden olosuhteiden kautta niin, että me loppujen lopuksi voimmekin iloita Herrassa silloin, kun meillä on vaikeita. Silloin, kun tulee myrsky kasvoja päin ja olemme pyörän myrskyssä, niin silti me voimme iloita siitä pelastuksesta, että ne on pelastettujen joukossa. Ja meille voi tulla sellainen yliluonnollinen rauhan tila sydämeen, mutta sen saa aikaista ainoastaan Jumala. Ja hän tekee meidän sydämessämme jatkuvasti sitä työtä. Mulla oli ihan väärää Raamatun kohtaan, mennäisin kattoa. Filippiläiskirjassa sanotaan 4. jakeessa. Rakkaani ja ikävödyt veljeni, te minun iloni ja kruununi. Seisotte siis lujana Herrassa, rakkaani. Paavali ikävöi siellä vankilassa näitä veljiä ja sisaria. Ja hän totesi sitä, että te seisotte lujina. Me seisomme lujina Herrassa, kun me todella etsimme Jumalaa ja annamme hänen vaikuttaa meidän elämässämme. Kun me olemme Jeesuksen omia, niin me voimme sanoa, että me seisomme lujina silloinkin, kun meillä on vaikeuksia. Ja vaikeuksien keskellä meidän uskomme todella punnitaan. Ja voi sanoa, että silloin kun meidän uskomme koetellaan, niin Raamattu sanoo, että kun me selviämme niiden koetuksen kautta, koeteltu usko on kallisarvoinen usko. Kun meidän uskomme oikein koetellaan ja meitä ravistellaan, ja meillä tuntuu, että kaikki menee, nyt tuli pyörämyrsky, nyt tuli aallot minun elämääni. Ja kun Jumala vie kaiken läpi, ja me huomaamme, että me tulimme vahvempana. Että seuraava myrsky, kun tulee eteemme, niin me emme enää reagoi niin voimakkaasti. Tulee niitä tsunameja ja kaikkia. Mutta kun Jumala valtaa meidän sydämemme ja tekee siellä niitä sydämessä niitä työtä. Jumala sallii näitä myrskyjä meidän elämäämme. Ja minä uskon, että Paavallillekin Jumala oli sallinut tämä vankilan reissu. Pyytää, että seurakuntalaiset siunaasi niitä sisaria, jotka oli tehnyt evankeliumin työtä, että Jumalan valtakunnan työ menisi eteenpäin. Ja sitten Paavali toteaa, iloitkaa aina Herrassa. Vieläkin minä sanon iloitkaa. Ja tämä oli vankilassa kirjoitettu kirje. Hän pyytää seurakuntalaisia, iloitkaa Herrassa. Tulkoon teidän lempeytenne kaikkien ihmisten tietoon. Herra on lähellä. Jumala, kun saa vallata meidän sydämemme, meille tulee sitä agapen rakkautta, mitä Markku puhuu. Meistä voi tulla lempeämpiä ihmisiä, mitä me olemme olleet koskaan. Sanotaan, tulkoon teidän lempeytenne kaikkien ihmisten tietoon. Meitä seurataan hyvin tarkasti, miten me käyttäydytään ja miten me eletään tuolla maailman keskellä ja myös seurakunnan keskellä. Sanotaan, että tulkoon se kaikkien tietoon, että te olette lempeitä ihmisiä. Teidän sydämenne on Kristus päässyt valtaamaan ja tekemään siellä sitä salaista työtä, mikä ei näy. Mutta siellä tehdään sitä salaista työtä koko ajan. Meidän jokaisen sydämessä Jeesus tekee sitä salaista työtä, omaa työtänsä, mikä tulee eräänä päivänä näkyviin.
kun kuljemme täällä elämässä, näemme ihmisiä, jotka olemme nähneet joskus 10-15 vuotta sitten, ne huomaat, että ei ole enää se sama ihminen. Sinä olet paljon jalostuneempi ihminen, koska olet joutunut käymään läpi niitä Jumalan kouluja, Jumalan korkeakouluja, ja Jumala on tehnyt sinun sydämessäsi sitä työtä, ja sinä olet paljon lempeämpi ihminen, mitä ennen olit. Ja paljon iloisempi, ja iloitset uskosta, iloitset Kristuksesta. Älkää olko missään huolissanne, vaan kaikessa saattakaa pyytönne rukoilen, anoen, kiitoksen kanssa Jumalan tietoon. Ja Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, varjelee teidän sydämenne ja ajatuksenne Jeesuksessa Kristuksessa. Älkää olko mistään huolissa. Osaammeko oikein elää niin, että me emme ole mistään huolissamme? Minä ainakin olen aika kova huolehtimaan kaikista asioista ja hirveän helposti huolehdin. Ja minulla on samanlainen ajatusmaailma kuin meillä näillä, että jotain tapahtuu, niin heti rupeen pyörittelemään päässä ja kauheita asioita. Ja kuitenkaan niitä kauheita asioita ei tapahdu. Jumalan varjelee oman rauhansa meidän sydämessä. Kun hän oikein pääsee tekemään siellä sitä työtänsä meidän elämässämme, niin Jumalan rauha voi vallita meidän sydämemme niin, että olosuhteista huolimatta me koemme valtavaa Jumalan rauhaa. Ja se tulee ainoastaan näissä Jumalan kouluissa. Sitä, että Jumala saa lähettää meidän elämäämme niitä ihmisiä, jotka höylää meitä, silittää vastakarvaa joka kerta ohimennessa. Se ei muuten tule muuta kuin näissä Jumalan kouluissa. Näissä minäkin olen vaeltanut ja joskus itkenyt ja farkunut, että Herra, eikö tämä koskaan lopu, eikö tuo ihminen koskaan lopeta. Ennen kuin mä tajusin, Jumala oli laittanut tämän ihmisen mun elämääni tehdäkseen minusta Jumalan palvelijan. Hän nöyryytti paljon tehdäkseen minusta nöyremmän Jumalan palvelijan, tehdäkseen minusta pehmeämmän Jumalan palvelijan. Nyt mä olen oppinut kiittämään niistä ihmisistä, jotka on ajanut yli, jotka on polkenut, jotka on halveksinut. Siis vielä veljet, kaikki mikä on totta, mitä kunnioitettavaa ja oikeaa, mikä puhdasta, rakastettavaa, hyvää, hyvän kuulosta, jos jokin hyve on, kiittäkää ja ajatelkaa sitä. Meidän sydämessämme ja mielessämme sisällä on vielä voimakkaampi Jumalan rauha, kun me ajattelemme toisistamme pelkkää hyvää ja mikä on totta. Ei uskota kaikkia juttuja, mitä kuullaan tuolta maailmalta ja sitten ruvetaan niitä pohtimaan ja ajattelemaan ihmisistä kaikkia asioita, vaan ajatellaan sitä, mikä on puhdasta ja mikä on hyvän kuuloista. Ja puhumme sitä hyvän kuuloista eteenpäin. Raamattu tuolla Vanhassa liitossa sanotaan näistä maitokautta ämmien puheista, 80% niistä valhetta. Täältä kuunnelko kaikkia maitokautta kauppa ämmien juttuja. Vaan kuunnelkaa ja ajatelkaa sitä, mikä on hyvää. Jokaisessa ihmisessä on hyvää. Ei ole semmoista ihmistä, missä ei olisi hyvää. Ja Raamattu kehoo sitä. Ajatelkaa sitä, mikä on hyvää. Paavali ei sanonut, että se on vain pelkkä fraasi, jota sanotaan näin, että iloitkaa, iloitkaa, iloitkaa itkevien kanssa ja olkaa surullisia surujen kanssa. Se ei ole pelkkä fraasi, vaan Paavali koki todella sitä, että hän joutui niin koviin vaikeuksiin, vainoihin. Ja silti hän sanoo, että iloitkaa Herrassa. Silti hän kirjoittaa ilon kirjeitä, että iloitkaa.
Ja iloitkaa ennen kaikkea siitä, että nimeni on elämän kirjassa. Paavali oli pahassa maineessa, hyvässä maineessa. Hän oli pahoinpidelty. Hän oli vankilassa. Hän oli vaikka missä. Sanotaan, että joka päivä ahdistettiin. Ihmisiä kävi sisällä kotona, ei saanut olla rauhassa. Ahdistettiin ulkoapäin. Ja sisältäpäin oli sitten ahdistuksissa, kun oli suuria vaikeuksia ja vainoja. Ei tiennyt aina, että selviääkö tässä elossa. Niin sisältäpäin oli ahdistettu. Hän oli hyvin masentunut välillä. Ja kuitenkin hän sanoi iloitkaa. Aika paljon on pitänyt Jumala tehdä ihmisen sydämessä, että tämmöisissä vaikeissa tilanteissa vielä sanoo toisille iloitkaa. Ei sano, että itkekää ja parkkaa, surkutelkaa niitä olosuhteita niin kuin me helpolla teemme. Mutta sen jälkeen, kun meidän rukouksemme muuttuu kiitosrukoukseksi, kun meillä on niitä vaikeita asioita, jos me niin kauan surkuttelemme, voi, voivottelemme, niin meidän sisäinen maailmakin, se on aika sisälle päin vetäytynyt ja meillä on paljon pahempi olla. Mutta kun me rupeamme kiittämään. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Ja se kääntyy kiitoksen puolelle. Ja se koko sisäinen olotila muuttuu. Mä itse olen tämän kokoinen. Koko sisäinen olotila muuttuu ja vapautuu siitä semmoisesta jonnin joutavasta murjottamisesta ja jonnin joutavasta valittamista. Kun valittamalla me ei pystytä päivääkään yhtään pidentämään. Vaan Jumalan maailmassa on kaikki, miten kauan me elämme. Älkää olla huolissanne. Hän kehottaa, että älkää olla huolissanne, huolissanne, mutta kuitenkin meidän pitää olla vastuuta ottaa omasta elämästämme. Emme voi olla niin semmoisia, että me emme huolehdi mistään. Kaikki on, vaan me menemme kuin taivaallinut, lentelemme. Kyllä kaikki järjestyy, mutta meidän pitää ottaa myös vastuu omasta elämästämme. Joskus kuulee sitä opetusta, että ei tarvitse tavallaan ottaa vastuuttakaan omasta elämästä, ei tarvitse yhtään laittaa pahan päivän varaa, vaan kaikki laitetaan tonne ja mennään ja tullaan. Ja sitten kun tuleekin ne vaikeat ajat, Jumalan koetukset, niin se usko ei enää kestä, koska se ihminen ei selviä niistä taakoista ja niistä vaikeuksista, mihinkä hän on joutunut. On mun kanssa jutellut ihmisiä, jotka sanoo, että minä uskon sitä, että kyllä Jumala järjestää kaiken, että kyllä Jumala järjestää kaiken, mutta meillä on myös vastuu omasta elämästämme. Emme voi kaikkia siirtää Jumalan vastuun. Kun meitä oikein, me joudumme niihin Jumalan kouluihin, kun meidän päämme päältä ajetaan, kun meitä solvataan. Voi sanoa, että jokainen Jumalan valtakunnan työntekijä, joka on Jumalan ottanut käyttöön, on joutunut käymään nämä samat koulut läpi. On kovia kouluja, mutta jokainen on joutunut käymään ne läpi. Jostain kumman syystä. Niin joutuu apostelit käymään ja niin joudutaan myökin käymään. Täällä vuorisaarnassa sanotaan näin. Autuaita olette te, kun ihmiset minun tähteni solvavat ja vainoavat teitä ja valehdellen puhuvat teistä kaikkea pahaa. Iloitkaa ja riemutkaa, sillä teidän palkkanne on suuri taivaassa. Samoin hän vainottiin profeettoja, jotka olivat ennen teitä. Iloitkaa ja riemutkaa, kun ihmiset solvaavat teitä, vainoavat teitä. Ja valehdelle, kun puhuvat teistä kaikkia pahaa. Enemmän tekisi mieli itkeä, mutta tässä käsketään iloitsemaan. Ja parasta on, kun sanoo Jumalan edessä, isä anna hänelle anteeksi, hän ei tiennyt mitä hän teki. Kuitenkin täällä sanotaan, että iloitkaa, teidän palkkanne on suuri taivaassa.
Tästäkin meille maksetaan palkka. Sanotaan, että se on suuri taivas. Huolet ja murheet kyllä painavat meitä usein. Ja ne on painaa kasaa, se voi olla semmoinen iso reppu meidän selässämme, kun me kuljemme. Ja me vedämme jotain taakkaa, kun meillä on huolia ja murheita. Ja Jumala haluaisi riisua meidän päältämme ja meidän selästämme sen ison repun pois, mikä on täynnä huolia ja murheita, ja antaa se hänelle. Monta kertaa ihminen menee Jumalan eteen ja sanoo, tässä on tämä minun reppuni, ota sinä, minä en jaksa sitä etään kantaa. Mutta vähän ajan päästä se ottaa sen repun takaisin. Se oli niin kiva reppu, kun sitä oli kiva kantaa. Oli niin kiva olla tuolla kotona ja valittaa ja voi kauheita sinne. Viettää sen repun kanssa aikaa. Ja Jumala haluaisi, että anna minulle se reppu, niin se mun elämä olisi paljon helpompaa. Meidän pitäisi syödä kiitoksen kanssa Jumalalle kaikki tietoon. Kaikki meidän asiamme kiittää Herraa ja ajatella kiittäväisen mielin lähimmäisistämme pelkkää hyvää. Paavalilla oli pistin lihassa. Paavali sanoi, että näiden suuremmoisten ilmestyksen tähden ylpeisi, minulle on annettu lihaan pistin. Saatana lähettiläs runtelemaan minua, etten ylpistyisi. Tämä pistimen tarkoitus, kun me saamme sen pistimen lihaamme, niin se on juuri se, että me emme ylpistyisi. Kun ihmiset nöyryttää meitä, niin ettei me ylpistyisi, vaan olisi nöyriä Jumalan palvelijoita. Tämän vuoksi olen 3 kertaa rukoillut Herraa, että se väistyisi minusta, mutta hän sanoi minulle, minun armoni riittää sinulle, sillä voimani tulee täydellisesti heikkoudessasi. Sen tähden kerskaan mieluummin heikkoudesta, jotta Kristuksen voima lepäisi yllä, niin. Siksi olen mielinyt heikkouteen ja pahoinpitelyyn, hätään, vainoihin ja ahdistukseen, joihin joudun Kristuksen tähden, sillä silloin kun olen heikko, silloin olen voimakas. Paavali pyytää tätä pistin häviäisi hänen elämästään pois, mutta silläkin oli tarkoitus, Jumalan sallima tarkoitus. Minulla oli kerran aika vaikea pistin yksi ihmissuhde ongelma oli minä ymmärrän, miksi minua niin kohdeltiin. Minä rukoilin sitä Jumalaa, että siirrä tämä ihminen pois mun elämästäni. Jumala sanoi, että minun armossani on sinulle kyllä. Ja niin minä jatkoin eteenpäin. Jumala sanoi, minun armossani on sinulle kyllä. Ja niin se on. Meidän Jumalan armossa on meille kyllä. Sen tähden Paavali kerskaa mieluummin heikkoudesta, jotta Kristuksen voima lepäisi hänen yllään. Hän jopa sanoi, että hän on mieltynyt niihin pahoinpitelyihin. Hän on mieltynyt niihin vaikeuksiin. Kyllä oli mies käynyt Jumalan koulut läpi, joka pystyy sanomaan, että minä olen mieltynyt tähän elämään, mikä minulla on. Minä olen mieltynyt pahoinpitelyyn. Minä olen mieltynyt siihen, että minusta valehdellaan. Minä olen mieltynyt siihen, että minulle tehdään vaikka mitä. Minä olen Jumala tehnyt valtavan työn hänen sydämessään. Kunpa Jumala tekisi meidänkin sydämessäni sitä valtavaa työtä,
ajatellaan, Paavali oli vankilassa. Ja silti hän lähettää seurakunnalle kirjeen, missä hän kehoittaa iloitsemaan. Ensimmäinen korinttolainen, ensimmäisestä luvusta. Kerrotaan, että hän kertoo, että Isä Jumala on kaiken lohdutuksen Jumala. Hän lohduttaa meitä kaikissa ahdistuksissamme, että me sillä lohdutuksella, jolla Jumala meitä itseämme lohduttaa, voisimme lohduttaa niitä, jotka ovat kaikessa ahdistuksessa. Lohduttaa sillä lohdutuksella, jolla Jumala on meitä lohduttaa. Jumala on vienyt koetuksen läpitte ja hän on antanut meille lohdutusta. Minä rakastan sinua, minä välitän sinua, sinusta. Sillä lohdutuksella me voimme lohduttaa niitä ihmisiä, jotka ovat koetteluksen hetkessä, että kyllä tämä loppuu eräänä päivänä. Kyllä sinä selviät tästä. Sinä selviät Jumalan kanssa, sinä selviät Kristuksen kanssa kaikista näistä vaikeuksistani. Tätä Paavalikin yrittää selittää näissä kirjeissä. Kuulijoille. Jos me olemme ahdistuksessa, se on teille lohdutukseksi ja pelastukseksi. Jos taasemme lohdutusta, sekin on teille lohdutukseksi. Vaikuttaa niin, että te kestätte samat kärsimykset, joita mekin kärsimme. Sai näissä seurakuntalaisissa sai aikaa lohdutusta siitä, että nämä Paavali ja apostolit ovat kestäneet näistä kärsimyksistä. Ja heille tuli se, että vaikutti heidän elämässään, koska hekin on kestänyt, niin kyllä mekin kestämme. Se sai semmoista aikaa, semmoista lujuutta. Ja seisoi niin kuin vankasti Kristus kalliolla ja sai aikaa lujuutta, kun nuokin on kestänyt. Jumala on heitä auttanut, niin kestämme mekin. Me menemme vaikeuksiin en läpi. Meillä on teistä varma toivo, että me tiedämme, että niin kuin te olette osallisia kärsimystä, niin samoin olette myös osallisia lohdutuksesta. Emme tahdo pitää teitä, veljet, tietämättöminä siitä ahdistuksesta, jolloin joudumme Aasiassa. Ahdinkomme oli niin suunnaton ja ylivoimainen, että olimme epätoivoisia hengistämme. Pidimme itseämme jo kuolemaan tuomittuna. Emme luottaneet itseenpäin, vaan Jumalaa, joka herättää kuolleet. Niin kovin vaikeuksiin Paavali joutui, että hän oli jo pelkäsi omaa henkeäänkin. Hän luuli, että hän on kuolemaan tuomittu. Hän toteaa, että mä en voinut enää luottaa itseäni näissä tilanteissa. Mä luotin ainoastaan Jumalaa, kaikki valtiaseen, että hän voi auttaa meitä selviämään näissä tilanteissa. Ja on tilanteita, joissa ihminen joutuu niin suureen epätoivoon, että ei voi enää luottaa muuta kuin Jumalaa. Voi joutua pahoinpideltyksi, voi joutua vaikka minkälaisiin, kun sanotaan niin kuin Aili Heinonenkin, niin pahoinpideltiin. Tosin häntä ei uskon takia pahoinpideltiin, vaan sen takia, kun luultiin, että no maahanmuuttaja. Hän sai Jumalalta viisauden tekemään kuoliaaksi. Ja niin nämä pahoinpitelijät luuli, että nauruivat, vaikka nyt se kuoli ja lähtivät pois. Jumala antoi semmoisen viisauden ja rohkeuden, niin kuin näille apostoleillekin, että kyllä me tässä selvitään. Ja meilläkin joudumme näihin koviin koetuksiin, niin me tiedämme, että kyllähän ne toiset on selvinneet, selvitään me. Apostolit selvitti vielä vaikeimmasta tilanteesta, missä me olemme. Ja selvivät siitä. Niin miksei Jumala auta meitä yhtä lailla, kun hän on auttanut muita palvelijoitaan. Varmasti auttaa. Ja kun pyörän myrsky
missä olemme, ja kun siitä selviämme, niin me huomaamme, jotain tapahtui minun elämässäni. Jotain liikahti täällä minun sydämessäni. Se Jumalan koulu ei mennyt turhaan, vaan se oli tarpeellinen minun elämässäni. Mä olen jälkikäteen huomannut itse, kun mulla on ollut näitä Jumalan kouluja, että ne oli tosi tarpeellisia. Kun oikein nöyhyytetään, niin sieltä lähtee itserakkaus pois. Oma hyväisyys lähtee pois. Ei enää kuvittele olevansa mikään. Mä tietää, että yksistään mä olen sitä Jumalan armosta juuri se, mikä mä olen. Ei enää ajattele, että olisi toisia parempi. Ei ajattele enää väärillä lailla itsestään. Se Jumalan koulu on tarkoitettu sitä varten, että hän tekee Jumalan palvelijoita. Jos joku on näissä kouluissa, iloitse ja riemuitse siitä. Vaikka tuntuu, että tekisi mieli itkeä parkua ja huutaa. Iloitse silti. Jumala on ottanut sinut työpöydälle. Savenvalajan asti pöydälle ja tekee sinusta uutta, ehyttä, hyödyllistä astiaa, joka on täynnä Jumalan rakkautta lähimmästään kohtaan, joka ei enää arvostele lähimmäistä, joka ei enää pidä itseään parempana kuin tuo toinen, joka tietää, että me ollaan kaikki samalla lähtöviivalla Jumalan kasvojen edessä. Ei kukaan voi sanoa, että mä oon parempi. Ei kukaan voi sanoa, että mun palvelustehtäväni on joku korkeampi kuin toisen. Vaan kaikki on samanarvoisia. Se ilmestys, minkä näki se eräs saarnaaja, joka kiersi ympäri maailmaa, näki sellaisen uni-ilmestyksen, että hän meni taivaaseen. Jeesuksen oli pitkä pöytä katettu. Niin ajattelet, kylläpähän minä varmasti pääsen tuonne ihan lähelle, koska olen niin valtavasti tehnyt, kiertänyt ympäri maapalloa saarnaamassa isoja kokouksia. Jeesus talutti heidän seurakunnan vessan siivoja sinne lähemmäs itseään. Hän kysyi, miksi näin. Tämä siivoja teki sydämestään tämän minulle. Sinä kiersit ympäri maailmaa, pidit isoja kokouksia. Otit kunniaa itsellesi. Otit sen kunnia, mikä olisi kuullut minulle. Mutta tämä sisar teki kaiken sydämestä. Hän palveli minua. Palvellaan nekin sydämestämme Herraa, eikä oteta kunniaa itsellemme. Koska siinä voi käydä huonosti, jos me rupeamme kunniaa itsellemme ottaa. Vähän ajan päästä Jumala nöyryttää, ja me olemme nokkaporossa tuolla maata pitkin kuljen. Ja Jumala teitä kaikkia silmätkoon. Yhdetylle, anna etaan tänään.
jälkeen menin häviään, risti vain jäljelle jää. Huomaako hän, kuinka kaiken tuhlaan, näkeekö sen, kuinka harhailen, kutsuuko hän. Silti minut juhlaa ja tulla saa kotiin uudestaan. Sama vanha ristin puu, kaiken ylle paneutuu. Risti vain ei kestä mitään muu. Ei ole muuta kysymään, jälkeen metin häviää. Risti vain jäljelle jää. Joskus ei ymmärrä, että miksi mulla tapahtuu näin. Ei etukäteen aina ymmärrä, että mikä on Jumalan tarkoitus minun elämässä. Oli uskova mies, eräs uskova mies, ja hänen naapurina oli sitten semmoinen ei-uskova mies. Uskovalla oli sitten hevonen, hyvä hevonen oli hänellä. Eräänä päivänä se hevonen karkasi ja toinen naapuri tuli surkuttelemaan toiselle, että voi voi, sulle kävi huonosti, kun sinun hyvä hevonen karkasi, nyt sulla ei ole hevosta. Toinen sanoi, eihän ihminen tiedä, mikä hänellä on hyväksi ja pahaksi, yhdistä ja kunnia Jumalalla. Meni kaksi päivää ja hevonen tuli takaisin ja toi kaksi villehevosta mukana. Taas tuli naapuri. Oli sinua hyvä tuuri. Hevonen tuli takaisin, sait kaksi ylimääräistä hevosta vielä. Toinen sanoi, ei hän ihminen tiedä, mikä hänellä on hyväksi ja pahaksi. Pystyssä kunnia Jumalalla. Aamulla hän meni syöttämään hevosiaan ja villihevonen potkasi hänen jalkansa hajalle. Ja taas tuli naapuri. Voi voi, nyt sinä et voi kävellä, sinun jalka meni rikki. Toinen sanoi, eihän ihminen tiedä, oliko tämä hänelle hyväksi vai pahaksi. Ylistys ja kunnia Jumalalle. Seuraavalla viikolla alkoi sisällissota ja kaikki terveenjalkaiset miehet vietiin rintamalle tapettavaksi. Me ei tiedetä todella, että miksi Jumala sallii tämmöisen koettelemuksen. Koska silläkin on tarkoitus. Jos ei muuta tarkoitus, niin ainakin rupeat pyytämään Jumalalta apua. En minä tulla pilkillä, kun on puomeksi ja jäätä. En mä paljon huutele apua, mutta kannattaa huutaa, jos jää rupeaa pettämään. Mä siellä vahvalla jäällä vitti huudella. Jos se pettää, niin mä sitten huutelen. Lapset ajattelee asioita vähän eri tavalla kuin me aikuiset. Pieni tyttö meni äitinsä kanssa kylään. Hän oli siellä tunnin ja sitten tuli kotia. Ja no sen jälkeen isä kysyi, että no mitä sillä oli? Mentiin sinne ja mentiin semmoisen komeroon seisomaan ja sitten yläkenttä tuli alas. Päivän pomppi aloitti tästä saarnan, että Jumalan valtakunta on tullut alas. Mä nyt rupesin sitä saarnaan, mutta tämä oli hyvä aloitus hänelle. Toinen puhuja sitten kertoi, minkälainen voi olla seurakunnan tilaa. Jälleen pieni tyttö meni äitin kanssa hautuumaalle ja siellä ne käveli tunnin ja sitten tuli kotiin äitin kanssa ja isä kysyi, no mitä siellä oli hautuumaalla? Siellä ne nurmen alla nukkui, mutta kaksi oli noussut haravoimaan. Seurakunnan tilakin voi olla semmoinen, että kaikki nukkuu ja pari haravoi sitten. Yksi kerran puhui jostakin seurakunnasta näin. Täällä on missä monta haravoja, että oli vaan yksistään. Yksi ja kaksi, vaan teillä on useampia.
Markulle tästä niinku lohdutuksia, että eihän tarvitse tehdä yksin kaikkea. Onko täällä joku, joka haluaa sanoa jotakin Herran kunniaksi? Jos mahdollinen. Onko siellä perällä siellä nurkassa? Sano jotakin. Ei ollut siellä. Mika, kerro sä miten sä tulit uskoon? Onko se vaikea? Vai se on vaikea? On sen yhtäkkiä. Mitä? On sen yhtäkkiä. Ai yhtäkkiä? Niin. Sehän on se sama juttu mikä silloin tapahtui. No ei tää ole mikään pakko puhua. Luetaan vähän Raamattua tähän. Ahdistuksessani minä huusin Herraa. Herra vastasi minulle ja asetti minut avaraan paikkaan. Ja muistan, kun mulla oli oikein vaikea. Ja ainut luotettaja oli Eila. 80-luvulla asuttiin Hirvensalmella. Mulla oli tosi syvä masennus. Ja eräänä aamuna heräsin sitten. Sanoin Eilalle näin, että mä en muuta tänään enää lähde mihinkään. Nyt saa olla hyvät ihmiset missä haluaa, mutta minä en enää liiku missään ja piste. Ja totta tein päätöksen. Ja pienellä kylällä Hirvensalmella. Niin yhtäkkiä mä herkesin käymästä naapurissa ja missään. Ei Eila voinut sanoa, että mä pelkään ihmistä, mä sen takia en lähde mikään kylään. Ei, hänen piti kertoa, että Jormalla on töitä, niin meillä oli oma firma. Se on sairas, ei se kerkeä. Kaikkia tämmöisiä valkoisia valheita. Todellisuus oli se, että mä pelkäsin ihmisiä. Ja suomalaisten suurin uskontulo este on ihmispelko, se on tietty asia. Me pelkäämme, mitä hän on toiset sanoo. Vaikka sinä päällä seisyn, niin jonkun mielestä sekin on väärin. Et koskaan pysty kaikkia miellyttämään. Minä onnistuin silloin masennuksen aikana miellyttämään kaikkia ihmisiä. Ja miten se onnistuu? Jos joku sinulle jotain sanoo, sano aina kyllä. Älä koskaan sano ei. Jos sä sanot ei, niin varmasti joku ei tykkää. Jos joku mulle sanoo, Jorma, vietkö minut ravintolaan, mä sitä vien. Joku sanoo, että seuraavalle vietkö kirkkoon, mä sitä vien. Nyt on sen verran tullut kuitenkin, että jos joku pyytää ravintolaan keikkaa, mutta en vie. Koska sehän ei ole auttamista. Ei se ole auttamista. Se on oikeastaan haudan kaivamista sille ihmiselle, jonka vien sitten ryyppään. Että joskus pitää sanoa ei. Muuten tekee vastaan sisintä tätä omatuntoa. Jos on hetki omatuntoa, niin se helposti syyttää. Hän joskus ihmettelee, että miten minä tässä puhun, niin kun Amerikkaa myöten. Ja semmoinen, joka ei uskonaan koulussa kuuteen vuoteen edes viitata. Miten se pystyy yleensä niin puhumaan ihmisten edessä? No sehän on Jumalan armoa. Jos sinä rukoilet 40 vuotta, että sinä uskallat puhua, mitä sulla on sydämessä, niin kyllä sinä Jumala kuulee sen rukouksen 40 vuodessa. Mutta miksi Jumala 40 vuotta odotti minua? Hän odotti, että mä teen täyden ratkaisun, että minä olen niin uudessa synnyn, että Jumala voi antaa meille rohkeuden ilman uskoon tuloa. Mutta eihän sillä mitään hyötyä kuolemahetkellä. Meidän rohkeana kadotuksia. Parempi mennä vähän arkana taivaaseen kuin rohkeana kadotuksena. Jumala niin kuin näytti mulle, että hän voi antaa sinulle mitä sinä haluat. Mutta ennen kaikkea hän haluaa antaa meille pelastuksen. Se on se ykkösasia. Vuoden 62 rippikoulussa Pieksämäellä muistan sen papin puheesta yhden lauseen. Uskon päämäärä on sielun pelastus. Ja sinä kuulija, joka olet siellä jossakin netin ääressä, niin elä siinä huomiseen. Mistä sinä tiedät, onko sinulla huomista päivää? Pappi meni sairaalaan, erittäin sairaan miehen luo ja kysyi tältä miehiltä, että olisi sinä tänään saanut synnit anteeksi, varmistaa taivaspaikan. No mies sanoi, että en mä ihan tänään, mutta jos minä huomenna. No pappi meni tietysti innostaa huomenna sinne sairaalaan, mutta mies oli yöllä kuollut. En mä koskaan tiedä, milloin meidän aikamme on täältä lähtenyt. Sen takia on tärkeää olla tänään valmis lähteä. Herra, näet meidät jokaisen tässä ja sinä pyydän Jeesuksen nimessä, että jos joku täällä epäilee, että onko hän menossa taivaaseen tai mihinkään. Herra, anna tämä olla hänen pelastuksen päivä. Hän voisi tänään sanoa, että Jeesus on ollut syntini anteeksi. Ei sinä kauan kestä tässä rukouksessa. Herra, sinä olet
armahtava Jumala, joka voit antaa kaikki meidän syntimme anteeksi. Markku, miten me jatkamme? Me aloittaa loppulaulu ja lähdette juhlimaan. Mm. Niin, me nähdään nämä 54. hääpäivä. Mm. Mutta lauletaan nyt, onko kenellä toivelaulua vai Markulla? Siellä oli toivelaulu. Markulla on laitettu. Ja sitten, ainakin minä ja Eila Rukkolaan, tai joku haluaa rukousta, niin... Silloin ne kakkukahvit. Kakkukahvit ja jäätelöä ja karkkia ja... Jos on karkkipäivä ihmisenä, mutta jos ei ole, niin sitten pitää... Laurisella on toivellaan, mutta se on Kolkata peressä. No Markku katsoo, mikä lauletaan. Niin, olkaa sitten siunattu ja tulkaa sitten lauantaina tänne kokouksiin. Ensinnäkin kuitenkin laulut Heilalle ja Jormalle ja tämä on semmoinen jotta tämä on laulu vaikka ihan huomenna käsikässä ja laulu yhdessä ja nyt ottaa kuitenkin tietyllä tavalla tämän iltahetken juhlan kohteena, jos näin sanotaan. Oliko meillä tässä se kolme kappaletta? Mikä on? Ylä.
15. Se oli hyvä. Se on kyllä. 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 Ja sinä, ystäväni, joka olit kuulolla siellä, varmaan vakavia ja vähemmän vakavia asioita kuulit, mutta toivottavasti elämän evästä sait matkaasi. Ja sitten, kun sulla on niitä rukkousaiheita, niin heitä merkki itsestäsi, niin minä sitten siunailen sinua, kun mulla on siellä yksinä iltoaikkoa viettää, niin siunata sinua ja sinun rukkousaiheet kantaa taivaan isä eteen. Tullaan sitten lauantaina astialle ja Kyösti Erkin korvi pitäisi silloin olla täällä. Tervetuloa.